Kalinkini sillan mysteeri ei jättänyt minua ulkomailla rauhaa ja lopulta ei ollut mitään muuta mahdollisuutta kuin palata jälleen Venäjälle ja tarttua härkää niin sanotusti sarvesta. Kuka siis oli tämä nimineuvos Akaki Vashma? Mitä hänestä tietää? Ja ennen kaikkea, minkälaisen valetasun turviin demoni oli onnistunut luikahtaa hänen sielunsa. Selvästikin arvoituksen ratkaisu kytkeytyy jollain tapaa päällysviikkoihin. Mutta asiaan. Sanotaan, että nimi on En. Paratiisin portaiden 4. luvussa kuuluisa Johannes Climacus kertoo, että kauan sitten erässä Aasian luostarissa eli muuan kovasydäminen luostari vanhin, jonka oli onnistunut saada opetuslapsekseen eräs vaatimaton ja puhdassydäminen nuorukainen nimeltänsä Akakios. Että nuorukainen hänen luonaan sai kärsiä monenlaista pilkkaa ja nöyrytyksiä, kunnes 9 vuoden piinaamisen jälkeen vihdoin kuoli ja hänet saatettiin haudan lepoon luostarin hautausmaahan. Että 5 päivää tämän jälkeen tuo kovasydäminen luostarivanhin oli erään toisen luostarivanhemman seurassa käymässä tuon paljon kärsineen kilvoittelijan haudalla. Ja kun toinen luostarivanhin kysyi, eli Akakios, oletko kuollut? Kuului maan alta ääni. En, arvoisa isä, en ole kuollut, sillä kuuliaisuuden tietä vaeltavalle sellainen ei ole mahdollista. Olisi tietenkin houkuttelevaa ajatella, että pienokainen Akaki oli aikoinaan saanut tuon jonkin verran haitulta kalskahtavan nimensä juuri Siinain kylän Akakioksen mukaan. Ehkäpä hän suorastaan oli tuon paljon kärsineen pyhän uudelleen syntynyt inkarnaatio. Mutta koska tuonkaltainen ajatus sotii räikeästi oikeaoppisen kirkon opetusta vastaan, lienee syytä pidättäytyä enemmistä spekulaatioista ja tukeutua ainoastaan tunnettuihin tosiasioihin. A. Mutta koittaessa uuden päivän kääntyy tuuli, kuperkeikkaa heittää nevo, vuoren korkuisena syöksyy meri, vyöryy suojattomaan kaupunkiin. Nyt jumalaton kansa tunteessaan Jumalansa vihan, kun ohi seilaa talot, majat, katot sillat, niin kuin kaarna laiva. Mutta illan tunne leikkii väsy viimein neva, vesi laskee, paljastaen tuon hirmuisen. Vaan tuolla, korkealla, marmorisen jalopeuran päällä, joka toverinsa kanssa palatsia vartioi, istuu yhä kalpeana hiljaa, ukkokunta. Tuijottaen marraskuisen pilventeen. Ja selin hänen paskeen valettuna, selässä ratsun hirmuisen, ylpeistä ylpein, saari, valtias. Hän kemahti käskyllänsä huuruisesta suosta, luitten päälle, manas. Taikoi esiin epäpyhän kaupungin. Ja vaikka ei näe muuta kuin vain velhomiehen selän, kiehuu ukkokulan sappi, sydän syttyy, nyrkki kohoo, sanat huuliltansa purkautuu. No illuris, tästä saa, varo vaan. Tuon puolella vielä kohdataan. Mutta silloin, niin kuin toivottuna, eloon herää vaski, ratsu kääntyy, ratsumiehen silmät salamoi. Nyt suitain pakoutuu hirvittävän katseen alta, ukkokulta juoksuun pinkaisee.